kavereita tuolla. No, Päivi Markus. En ik weer oo. Anna Harri yrittää. Totta. En tiedä kirjaimia. Et suiker on vet en alkohol. Den... Söker. Täällä kun tuo Joo, Harri. joo, Et sekä, että tää suiker suomeksi lukee. Tää on flaamia tässä tää alku. De. Sedentit. 2 päivää Ja sokeria, dakvan. kermaa, Voitetaan sua. Hetken Voita. vegevier. En. sitten sokeria ja Grote. Joku. voita. Sitten Ei sitä voi suomentaa. Lähdin voitan Harrin Päivi ja Markuksen kanssa. Saniteer. Sokeria. Sauna. Sitten Sauna. uudestaan tuolla sokeria, kermaa, Eljun on alkoholia. voita ja alkoholia. Joo. on Mitä tuon? Sitten on Railin 70-vuotispäivillä. Niin. Tai vietettiin niitä, Mistä olisiko lähti tuo se jossain sata? erämajalla tai metsämökissä Niin. tai joku tämmönen. Metsämökki, joo. Kas metsämökin. Vaikka, mitä Ja se 3 on? kertaa käytiin saunassa. Joo. Peppe tu heppe. Joo. Mitä tuo on Markuksesta mielenkiintoista? Emme ole. En minä tiedä. Heppen on. Peppe. Markus. On Markus. Harri. Harri. Et Heppelä tuollakin. Jeppen. Markus taas. En voi. Markuksesta ei ole tullut Jeppe, vaan mitä? Sitten ei kyllä niinku ei tapahdu mitään. Katri oli siellä ja sitten oli Harrikin ja pelattiin vähän ja... Mikä Roope? Roope. Missä? Tuossa. Niin joo. Joo. Yksittäisiä Nyt sanoja. Laura oli siellä uuden Hyvä. Me, Laura on me tuolla, tiedämme joo. suomenkieliset sanat ja kaikkien nimet tuolla. Joo, good. It was good. Niin, mutta kun tässä ei ole englantia, sehän se on. Hänellä sitä hauskaa. kun yrittää. Please leave me some space for others too. Joo. So, I have something to do. Joo, mitäs täällä lopussa, että Harri? When are you going to translate it to me? Oh, in 5 years when I come back. Only. Ja, Volgende. tot volgende keer. Following. See you next time. Yeah, okei.